Ilmeisesti me olemme menossa naimisiin. Tai jotain. Tässä on meidän kaunis vaimomme Maria. Amanda. Maria Amanda. He's always late. Hän on aina myöhässä. Oi Octodad, minkä teki. Myöhässä jopa häistänsä. Oho, onpa sinne. Mr. Groom, the wedding is starting. Are you ready? Ahmed. Oho. Tonne vetää hanskaa siellä. Ootko valmis? Last. Make yourself presentable. She's waiting for you. Voi. Sitten meidän pitää katsoa, Taas me kuka on petettiin. kuka. Noniin. Noniin. Se on penkkiä tätä. Minä on sinne. Joo, vihreä. Move the left stick to control arm. Minä olen tämä käsi. Siis Vasen tatti ohjaa kättä. Kyllä minä tiedän. Ja silloin vissiin oikeeta. Joo, minulla on oikea tatti. Okei. oikein ja vasen tatti itse asiassa. Toinen työntää eteen taakse ja toinen ylös alas ja niin pois. Eipäs. Kylläpäs. Molemmilla on oma käsi. Niin. R1 button or X button. Remove the cushions. Take the key. Let's go. Tuomas. Pum pum. Älä heiluttele sinne vielä. Ahaa! Ahaa. Avaa ovi. Open Täytyy se the kertoa. door. Missä se on minä? Mitä Tuomas, jätä se tyyny nyt rauhaa, aina me yritän avata. Oho! Upsi. No niin, mennään. Mennäänkö meidät? Mitäs tämä toimii? Juostaan. Mennään lujaa. Ovi auki. Oikein vaan. Here is Octodad. Jes, No niin. Ravet kääntii täällä. Octodad is here. Kakko lähtee. Ei. Mikäs se on? Okei. Se on sit kakun päällä. Let's mennä tänne. Tää on meidän postake nyt. Let's mennä tänne. On noin. Me kartat. Kuin tyhmiä nämä ihmiset on, että ne ei huomaa, että tää on mustettu. 4. Siellä on avain. Avain. Mikä vai? Avain. Vain. Ai niin siellä on se avain. Avain naisen sydämeen. Oho. Oh. Hei, tee sydämeen käy vatsan kautta. Nyt mennään Se on lujaa. minun karo. Kakko on lattialla. Ei. Hän on vähän mentali disorder. Siellä on 4 persoonaa. Kuulen ääniä päässäni. Oi. Heitellään vähän tavaraa päältä. Disrespect your Kuka on jättänyt surroundings. Oho, Cthulhu. Cthulhu. Kuka on jättänyt banaania kirkkoon? Laitetaan ikkunan tonne. Ottakaa se siitä se solmi. Huomio. Solmio kaulaan. Noin. No nyt Mennään. mennään. Meinat. Mennään tänne käymään. Tänne. Minne? Tänne. Hoppala. Liiku jalka, liiku. Onko ei liiku? Nyt me tarvitaan 2 kättä. 1. Hoppala. Se on voima. Sujahtanut. Edestä pois. Kaikki pois. Edestä pois. Nyt on häät. Kiire. Hattu! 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 Jatketaan juoksemista. No niin, nyt mennään. Nyt on hyvä. Hop, sorry. Hop. Sorry. Kyllä tää tästä hei. Kuulkaas. Kuka toi kalan? Se on mun sukulainen. Mä oon iloinen. Tuolla on salmio. Otkaisen naista. Missä on best man? Otetaan sormus. Missä on Ursula? The best man. Miten me nähdään sormus tästä? No niin. En anna sitä sulle. Ei nyt. Jumala, no niin. Nyt Tää on lähdetään. himppasen verran liian iso tuo sormus vieläkin. Sanotaanko näin? Se on Danek. Sillä pääsee kaikkiin laitteisiin. Kyllä. Sille pääsee joka laitteeseen. Minulla on vaaleanpunainen patteri. Ohjaa. Kuka pussaa mustekalan? Kuka ei? Ui, nyt lennetään. Young horse. Hoplaa. Nyt tuhotaan kaikki tekstit. Tänne päin. Tonne päin. Destroy everything. Nyt se on Krian. Kriaan! Technical team. Fii. Fii. John Maidri. Teknisiä pulmia. Hyvin epäammattimaista.
Söfer. Sepe. Söfer. Kuole Tom Taylor son. Tom. Meni ne oon sisään. Nice. Oon sisään. Oh! Yeah. Me ollaan nyt tekemässä Let's Playtä. Näin sit. Tämä leikataan. Niin jos mies soitais olla se. Tämä niin leikataan. Meiltä meni huvittavin kohta ohitse. Joo, selvä. Kaikki videon parhaat vitsit tuli tuossa. Parhaalta jotsi. Se on halavekiä tosta. Oho. Menostus. Kylläpä. Pyörii noin. Sano nyt sille. Hop. Näin noustaan sängystä. Niin että heilahtää. Tuota raamattu. Oi. Elää sotkee. Me tarvitaan... Anteeksi tämä hirveä sateen puhelu tässä. Hiljaa kello, tuhotan se. Tuhotan kello. Tarvitaan sun oikeet jalkaa. Minä on oikea jalka, minä tulos täältä peräistä. Hei, kato. Tämä Noin. vasemman jalan ohjaaja on Otetaan lapsi kiinni. Lapsi kiinni. Sitä potkastaan. No nyt skaa. Löysitään ruukulla pää. Tää lentelee kaikki tavarat. Shuffling. Mun käsi on kyvissä. Tämä palava tukki. Sinun sattuu. Tämä- Se pois. Vaimon. Make some coffee. Okay. Anne päin, täällä on kahvikeitto. Pidä kahvi auki. Hei, voisiko tää lopettaa Oot sä pannut pinkki tai jotain? So I was Hirveis pinni tossa jalassa. while you were kiipetä pöydälle. Kyllä pöydälle. Okay. Kahvia. Kahvia every place. Hei, minun jalka ei toimi. Sinun silukka. Halitaan vähän kahvikeittiä. Kattila tarttuu jalkaan. nobody was getting married. Kahvikeittiä. On your coffee. Vaimo. Siinä on tuoli. Rakastan sinua vaimo. Me pitää laittaa... Halataan vaimoa. Bring milk to Stacy. Missä maito? Halataan vaimoa. Tää on kyllä epämääräisiä lasikin. Ai tiskaat sä? Never stopped you before. Look at me. I'm dancing in your sink. Kova jätkä. Tiskaa minut myös. I said Ota tämä omena tästä. Pääsee jalkaan. Otan näin omena. Hei, nyt joko maito tuossa tuolta. Jos me rupeetaan hakea se maito tästä. Maito on Tästä eteenpäin. terveellistä kaikille lapsille. Kaikki pois sieltä ja maito. Noin. Nyt lähdetään. Minä omistan maitoa. Missä on Stacy? I love you wife. Nyt mennään. Damn. might be done soon. Stacy, maito. Noin. Kusi. Minne menet? Jokanes! Jättäkää se pois. Jokanes! Älä käännä selkääni kun puhun sinulta. Me tarvitaan kahvisia. I made your coffee just the way you like it. Tänne se. Anna Salt hali. and tartar Jalkahali. Kyllä se tolleekin Otetaan vaimon mukaan. minun jalkani. Ups. Burger. Nyt mennään pihalle. Grillataan. Grillataan. Grills on Oi. burgers. Grill on serve. Kaikki lattialta sitten grillin. Taas padlet siitä. En voi nostaa mitään, voin noin pyöriä. Noin. Wow. Mahtavat moves. Tällä Juiska laittaa ruokaa. Se on grillipäivä. We need a battle roast. Pitääkin pistää paistaa. Dad said we should get one. No niin, nyt. Dude. Annetaan hali nyt sille. Se sattuu. Ei saa. Se sattuu. Hali kaikille. Hei! Se polttaa ja My cousin's getting a bit old. Jalka jäi kiinni. Any chance you se know meni where to pestä se find grilli. Pyyhki. Pistetään hänet siihen. No, Paistakaa nyt niitä, laitetaan ne purilaiset valmiiksi. Syö. Syö. Mene tänne. Siinä näinen. Pistä siihen. minä pistän grillin Over yhden. here. I've got a busy day planned for the whole family. Mennään hakemaan sitä. Mennään hakemaan Tuo solvia. palaa! Se palaa. Ei palaa enää. It's a surprise. Ketsuppi lensi sinne. Ota ketsuppia. Älä hukuta poikaani ketsuppia. Hei, nyt miten jos ton pihvi tosta hei? Why do you Sää sit lensi. here? Toi hyppypotko. Kävellään tonne. Ota se pihvi tonne pojalle kuule. Tykö? Tyttö. Noin. Pehvisi on valmis. With garden. Let's go. Mennään hakee
Solmio. Tällä se on solmio. Ei kun meidän täytyy nyt kitkeä puutarha. Kitketään puutarha. Heittäkää naapurille. Koska oikea isä kitkee puutarha. Älkää seiska kokissa tai äiti sylttyy. Siinä se jalasta. Minä en ole jalka. Tuo nyt. Päästä irti niistä voikukista Tuomas. Ne pitää heittää aidan yli. Noin naapuri vaan. Oho, Viimeinen solmio. viimeinen. Miten niin viimeinen? Se oli ensimmäinen. Pihatonttu. Kukaan ei oo pelannut tätä. Pihatonttu. Ottakaa tonttu mukaan. Minä en ole aiemmin tätä pelannut. Tonttu mukaan. No niin, nyt poja lähtee tänne näin. Nyt mennään. Get mover. Annetaan tämän purilaisen. Woo! Porilainen tarvitsee tonttua. Joo, purilaisille. Ilmiselvästi. Tonttu. Tonttu. Käsä. Rakastan sinua vain. Uppa tonttu. Tuolla yhdellä on vähän raakka mihki tuolla vaimolla. Kukaan ei rakasta vaimoa. Mitä pitää tehdä? Otetaan moveri. Mover. Eli leikki. Poika, mitä nämä pallot täällä tekevät? Ja miksi sinulla on samoja palleja niin paljon? There's a toxic spill and these guys get giant. You'll thank me. Minä sain rohleikkuri. Ajetaan nurme. Tän Näin. nurmea silleen, että oksat pois. Tää on koko perheen viihdettä. Totta. 40% väestössä tietää olevansa. Siis tää on ihan mahtava peli kiskotta. Basketball practice with the elbow lace Tälläin on my foot. ainakin nyt kävelee. Jalka jäi väliin. Näin ajetaan. Päivä. Näin se nurmikko kasvaa tietysti kohti pieneksi. Täällä on rikkaruoha. Tossa on vielä yksi blank. Noin. Nurmi on Get ajettu. some. Chop some wood. Kaveri lentää ton ruoanleikkurin kanssa. Nyt Tuomas, siellä saa leikata. Okei. Nää pitää kierrää. Niin. Oho, se oli mahtava. Toinen laittaa. vuoro. Toinen Anna puu. laittaa. Anna puu! Joo. Pysykä paikallaan. No niin se. Mennään tänne. Oi, aika pro. Sivusta niin se katkesi tolleen. Vieläkö näitä puita pitää Vielä yksi. Kaksi. Yksi. Onko tuo liikuttaa? Minä en liiku mihinkään. Minä en ole nähnyt mitään. Oi. Nyt jalka ylös. Ja mennään. No niin, nyt Sehän siihen. lenti siihen kätevästi. Nyt tarvitsee tätä kirves. Voi, kun menee pitkin poikin. Hops. Siitä hajosi se. Ja se siihen ja oi. Voi ei. Voi itku ja parka. Minä tapan sen. Mä tapan sen vaimon. Tapetaan puu. Puu. Kiivetän sinne. Kiivetähän tuohon. Tonttu, sinä et kuulet tämän. I think some of my Heitä se pois se Tuomas, kirve. nosta tämä. Heitä sitä kirveellä. Kenellä on kirves? Heitä kirveellä. Teppo. Potkastaa tonttuja. Potkis tonttua. Potkinkaa tonttuja. Tonttuja. Vittu. Kaverille ei niinku käy mitään, sulla on kirves kädessä koko ajan. Se huitoo Honey, itseänsä. what's going on over there? Mitä siellä tapahtuu? Kulta. Oho. Anyway, Oho. I have a surprise for the whole family. Ne hävisi Free hetkeksi. trip to the aquarium. Voi mennä akkuvaarioon. Siellä meitä sorretaan meitä I know kaloja. you think aquariums are festering prisons of iniquity, but I've got to write an article for the paper. Can't you Sun make paperis voi oottaa. for me? Miksi sinä vihaat minua? Minä en tule. Miksi tulla katsoa sulta ei vittu Oh, groceries. We need to go to the grocery store. We need things like cereal for the kids. Siis Right, kai kids? me tarvitaan We already have cereal. muroja. We need so Muroja much tarvitaan. cereal. Todella It's paljon. settled. We're all going to the grocery store. Aika. Murot ovat vielä. Eikö tää jätkä nyt ajaa Chocolate auto? cereal and pizza and No ei soda and sentään. chocolate milk. Naiskuski on pahempi kuin mustikana koskaan. Varsinkin kun sulla on vihreä ja pinkki jalka. Niin, no se olisi voinut painaa aika rajusti kaasuja ja jarruja sinne. Vel i vind og bøj mig